Joo. Morjesta vaan. Joo, täytyy vähän valottaa tätä musahommaa, miten tää alkoi niinku rullaamaan. Olin koulussa yläasteella ja puutyötunnilla niin olin ainoa ihminen, joka teki sorvilla soikeen esineen, niin rehtori sanoi mulle, että tosta ei tuu hevon paskaa. Tosta ei tuu hevon paskaa, että mä en ala aikuista miestä niinku opastamaan niinku miksikään puutyöntekijäksi. Ja sitten mä ajattelin, että no okei, että vaihdetaan alaa sitten. Enkä tiedä tuliko tästäkään koskaan muuta kuin hevon paskaa, mutta jotain tuli. Ainakin hauskaa. Mun koulunkäynti on aina ollut vähän niin ja näin. Melkein joka päivä mä arestinkin jäin. Koulun jälkeen duunit vaihtui, en jaksanut ahertaa. Ei ratakiskon taivuttelu saanut multa sympatiaa. Mut joka ilta ja yö meillä oli tosi ilkeetä. Tallissa vedettiin me rockia niin reteetä. Vinkku nousi kaaliin, siinä työttömyys unohtui. Ja loppujen lopuksi Väinö Rockers onnistui. Me ollaan tosi kovia jätkiä, meiltä homma käy. Eikä vielä liika viina paljon päälle päin näy. Vaan yks menee kaaliin, se on aita rock and roll. Vaan yks menee kaaliin, se on aita rock and roll. Mä tykkään tehdä keikkaa, mä tykkään täällä kailottaa. Paras on, jos jengin vielä fiiliksen mukaan saa. Ei tää oo pelkkää paskaa, meillä on myös asiaa. Mutta silti on tärkein, että kaikilla on mukavaa. Me ollaan tosi kovia jätkiä, meiltä homma käy. Eikä vielä liika viina paljon päälle päin näy.